Oppitunti 1. Kahvin valinnat. Huomenta, Anna. Olen halunnut kokeilla uutta kahvilaa. Onko sinulla suosituksia? Hei John, totta kai. Tykkään kokeilla erilaisia kahveja. Kumpaa suosittelet? Löysin äskettäin paikan, jossa tarjoillaan uskomattomia kylmäoluita. Se on täydellinen kuumille päiville. Se kuulostaa virkistävältä. Nautin myös hyvästä kylmästä juomasta. Onko niissä jotain erityistä makua? Kyllä, he tarjoavat vanilja- ja hasselpähkinävaihtoehtoja. Ne todella parantavat makua. Rakastan maustettuja kahveja. Yleensä syön caramel macchiatoa. Se on makeaa ja herkullista. Se on klassikko. Olen kokeillut sitä pari kertaa. Ja se on aina tyydyttävää. Jos pidät makeista kahveista, kannattaa kokeilla myös niiden mokkaa. Se on rikas ja suklaainen. Se kuulostaa houkuttelevalta. Mennään katsomaan se yhdessä tänä viikonloppuna. Oppitunti 2. Urheilun jännitys. Hei Anna, saitko pelin eilen illalla? Hei John, ei, missasin sen. Kuka voitti? Oli tiukka ottelu. Kotijoukkue voitti vain 1 pisteen viimeisellä minuutilla. Vau! Se kuulostaa jännittävältä. Kuulin, että he pelasivat todella hyvin. He tekivät. Puolustus oli vahvaa ja yleisö sähköistä. Voin vain kuvitella. Katsotko yleensä heidän pelejään? Kyllä, yritän saada suurimman osan niistä kiinni. On aina jännittävää nähdä, kuinka he toimivat. Minunkin pitäisi alkaa katsomaan. Se näyttää olevan hieno tapa nauttia urheilusta ja olla ystävien kanssa. Ehdottomasti. Lisäksi tunnelma pelien aikana on lyömätön. Oppitunti 3. Saariseikkailut. Hei Anna, oletko koskaan matkustanut syrjäiselle saarelle? Hei John, kyllä. Kävin syrjäisellä saarella Karibialla viime vuonna. Se oli uskomatonta. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Millainen saari oli? Se oli kaunis, valkoiset hiekkarannat ja kristallinkirkas vesi. Täydellinen uimiseen ja rentoutumiseen. Wow. Oletko kokeillut jotain vesiurheilua siellä ollessasi? Kyllä, menin snorklaamaan ja näin monia värikkäitä kaloja. Tuntui kuin ui akvaariossa. Sen on täytynyt olla henkeä salpaava. Olen aina halunnut kokeilla snorklausta. Oliko helppo oppia? Täysin. Ohjaajat olivat erittäin avuliaita, ja he tekivät sen helpoksi aloittelijoille. Se on hienoa kuulla. Oletko tutustunut myös itse saariin? Kyllä, vaelsin näköalapaikalle, josta oli näkymät koko rannikolle. Näky oli upea. Se kuulostaa täydelliseltä seikkailulta. Haluaisin joskus vierailla syrjäisellä saarella. Sinun pitäisi. Se on niin virkistävä kokemus, kaukana arjen hälinästä. Voin kuvitella, täytyy alkaa pian suunnittelemaan matkaa. Oppitunti 4. Päiväjärven rannalla. Huomenta, Anna. Ajattelin käydä siinä kauniissa järvessä, josta puhuimme. Hei John, kuulostaa täydelliseltä.
Se on niin rauhallinen paikka. Pitäisikö meidän kutsua ystäviä mukaan? Hieno idea. Mitä enemmän, sen hauskempaa. Meillä voisi olla upea päivä ulkona. Täsmälleen. Voisimme tuoda piknikin ja nauttia ruokaa veden äärellä. Voin pakata voileipiä ja välipaloja. Mitä muuta meidän pitäisi tuoda? Älä unohda juomia. Tuon limonadia ja kivennäisvettä. Se kuulostaa virkistävältä. Ja meidän pitäisi tuoda frisbeä tai pallo pelata. Kyllä. Tulee olemaan hauskaa, kun on jotain tekemistä, josta voi nauttia. Pitäisikö meidän mielestäsi sopia tapaamisaika? Mitä jos tapaisimme noin kello 11? Tämä antaa meille tarpeeksi aikaa järjestää piknik. Täydellinen. Voin lähettää ystävillemme tekstiviestin ja kertoa heille. Tästä tulee upea päivä. Olen innoissani. Ajanvietto järven rannalla ystävien kanssa on niin rentuttavaa. Oppitunti 5. Projektisuunnittelu. Hei Anna, halusin keskustella projektin aikajanasta. Kuinka tarkkoja meidän tulee olla aikajanan suhteen? Hei John, kuulostaa järkevältä. Mielestäni meidän pitäisi asettaa selkeät määräajat jokaiselle vaiheelle. Olen samaa mieltä. Se auttaa pitämään kaikki vastuussa. Pitäisikö meidän mielestäsi sisällyttää puskuriaika odottamattomien viivästysten varalta? Täysin. Haasteita on aina hyvä ennakoida. Vähän ylimääräistä aikaa voi lievittää stressiä myöhemmin. Mitä jos hahmottaisimme ensin tärkeimmät virstanpylväät? Näin voimme jakaa kaiken pienempiin tehtäviin. Se on fiksu lähestymistapa. Sen avulla voimme seurata edistymistä tehokkaammin. Mitä virstanpylväitä meidän pitäisi mielestäsi priorisoida? Mielestäni tutkimusvaiheesta aloittaminen on ratkaisevan tärkeää. Kun meillä on tarpeeksi tietoa, voimme jatkaa eteenpäin luottavaisin mielin. Hieno pointti. Sen jälkeen meidän pitäisi keskittyä kehittämiseen ja testaamiseen ennen lopullista julkaisua. Kyllä. Strukturoitu aikajana auttaa meitä pysymään järjestyksessä ja saavuttamaan tavoitteemme ajoissa. Oppitunti 6. Lomatervehdys. Hei Anna, ajattelin kuinka tervehtiä ihmisiä lomallasi. Hei John, tämä on mielenkiintoinen aihe. Se voi todella muuttua sen mukaan, missä olet. Tähdäsmällen. Jos olet trooppisessa paikassa, saatat haluta sanoa jotain kuten hei paratiisista. Se on hauska tapa tervehtiä ihmisiä. Se luo iloisen sävyn. Teike. Ja jos olet vilkkaassa kaupungissa, ehkä jotain terveisiä vilkkailta karuilta. Rakastan sitä. Se vangitsee kaupungin energian. Pitäisikö meidän mielestäsi sisällyttää lomasuunnitelmamme tervehityksiimme? Ehdottomasti. Jakamalla sijaintisi voit tehdä keskustelusta kiinnostavamman. Kyllä. Se kehottaa muita esittämään kysymyksiä kokemuksistasi. Tähdäsmälleen. Ja jos vierailet historiallisella paikalla, voit sanoa, tutustu historiaan täällä. Pidän siitä. Se antaa seikkailun ja uteliaisuuden tunteen. Millaista tervehdystä käyttäisit? Sanoisin luultavasti jotain tällaista. Vuorilta heiluttaen. Jos olisin vaeltamassa. Oppitunti 7. Tottumusten rikkominen. Ei Anna.
Tiesitkö, että hän lopetti kynsien pureskelun tammikuussa? Hei John, todella. Se on vaikuttavaa. Mutta miksi hän aloittaa aina uudelleen helmikuussa? On mielenkiintoista, kuinka tottumuksista voi olla niin vaikea päästä eroon. Mielestäni stressillä on suuri rooli. Tuossa on järkeä. Joskus ihmiset palaavat vanhoihin tottumuksiin, kun he tuntevat olonsa ylivoimaiseksi. Täsmälleen. Ehkä hän voisi kokeilla joitain stressin lievitystekniikoita, kuten meditaatiota tai syvää hengitystä. Ne ovat mahtavia ehdotuksia. Ne voivat auttaa häntä hallitsemaan ahdistusta paremmin. Myös hänen käsiensä kiireinen pitäminen jossain muussa voi olla tehokasta. Kuten fidget-lelut tai jopa dawdling. Se saattaa häiritä häntä pureskelemasta kynsiään. Kyllä, ja pienten tavoitteiden asettaminen voi myös auttaa, kuin tavoitteena olisi olla viikko purematta. Se on hyvä idea. Pienten voittojen juhliminen voi lisätä luottamusta. Täysin. Kyse on asteittaisten muutosten tekemisestä ja sen löytämisestä, mikä sopii hänelle parhaiten. Oppitunti 8. Maksusuunnitelmat. Huomenta, Anna. Mitä mieltä olet projektin maksuaikataulusta? Hei John, mielestäni meidän pitäisi mieluummin maksaa neljännesvuosittainen maksu. Kassavirtaa on helpompi hallita sillä tavalla. Olen samaa mieltä. Neljännesvuosittaiset maksut tarjoavat selkeän rakenteen ja auttavat budjetointia. Lisäksi sen avulla voimme arvioida edistymistä muutaman kuukauden välein. Se on tärkeää projektin arvioinnin kannalta. Täsmälleen. Se pitää jokaisen vastuullisena ja varmistaa, että pysymme oikeilla jäljillä. Pitäisikö meidän mielestäsi tarjota kannustin ennenaikaisiin maksuihin? Se on upea idea. Pieni alennus voisi kannustaa maksamaan oikea-aikaisesti. Kyllä. Se hyödyttäisi molempia osapuolia. Oletko miettinyt, miten meidän pitäisi viestiä tästä? Uskon, että selkeä sähköposti, jossa esitetään maksuaikataulu ja kannustimet, toimii hyvin. Oppitunti 9. Ainutlaatuisia kokemuksia. Hei Anna, ajattelin, kuinka jokaisella on ainutlaatuisia kokemuksia, jotka muokkaavat heitä. Hei John, se on niin totta. Jokainen kokemus opettaa meille jotain arvokasta. Täsmälleen. Pienetkin hetket voivat jättää pysyvän vaikutuksen. Olen samaa mieltä. Esimerkiksi matkustaminen uuteen paikkaan voi laajentaa näkökulmiamme. Se on upea idea. Uusien ihmisten tapaaminen ja erilaisten kulttuurien kokeminen on rikastuttavaa. Ehdottomasti. Ja se auttaa meitä arvostamaan omaa elämäämme enemmän. Onko sinulla ainutlaatuisia kokemuksia, jotka erottuvat sinusta? Kyllä, vaellus vuorelle ja auringonnousun katselu oli unohtumatonta. Se tuntui maagiselta. Se kuulostaa uskomattomalta. Haluaisin samanlaisen kokemuksen. Meidän pitäisi suunnitella vaellus yhdessä. Oppitunti 10. Optimaalinen suorituskyky. Hei Anna, luin, että kunnollinen lepo on tärkeää optimaalisen suorituskyvyn kannalta. Hei John, tuo on aivan totta. Ilman tarpeeksi unta tuottavuutemme voi kärsiä. Täsmälleen. Onko sinulla vinkkejä minun kaltaiselleni aloittelijalle unirutiinien parantamiseen? Varma. Johdonmukaisen nukkumaanmenoajan määrittäminen on avainasemassa.
Samanaikainen nukkumaanmeno ja herääminen auttaa säätelemään kehosi kelloa. Tuossa on järkeä. Mitä muuta voin tehdä? Myös ruutuajan rajoittaminen ennen nukkumaanmenoa on tärkeää. Laitteiden sininen valo voi häiritä unta. Olen kuullut sen. Ehkä minun pitäisi lukea kirjaa sen sijaan, että käyttäisin puhelinta yöllä. Hieno idea. Lukeminen voi auttaa rentoutumaan ja valmistautumaan nukkumaan. Onko olemassa tiettyjä kirjoja, joita suosittelet lopettamista varten? Kevyt fiktio tai jopa runous voi olla rauhoittavaa. On mukavaa paeta toiseen maailmaan. Aion kokeilla sitä. Entä rauhoittavan ympäristön luominen makuuhuoneeseeni? Ehdottomasti. Himmennä valot, pidä huone viileänä ja harkitse eteeristen öljyjen, kuten laventelin, käyttöä rentouttavan tunnelman luomiseksi. Kuulostaa loistavilta ehdotuksilta. Olen innoissani voidessani parantaa nukkumistottumuksiani. Oppitunti 11. Puhelintottumukset. Huomenta, Anna. Oletko huomannut, kuinka paljon aikaa ihmiset käyttävät puhelimiinsa nykyään? Hei John, kyllä. Se on aika hämmästyttävää. Monet ihmiset näyttävät olevan kiinni näytöissään. Tiedän. Joskus mietin, kuinka se vaikuttaa sosiaaliseen vuorovaikutukseen. Se on aiheellinen huoli. Ihmiset jäävät usein paitsi kasvokkain käytävistä keskusteluista, koska he ovat hajamielisiä. Täsmälleen. On tärkeää löytää tasapaino ruutuajan ja tosielämän vuorovaikutuksen välillä. Täysin. Tiettyjen aikojen asettaminen puhelimiemme tarkistamiselle voi auttaa. Tuo on hyvä vinkki. Mitä muuta voimme tehdä vähentääksemme näyttöaikaa? Harrastukset tai ulkoilu on loistava tapa irrottaa virta. Se voi olla virkistävää. Totta. Nautin vaelluksesta ja lukemisesta. Nämä toiminnot voivat todella viedä ajatukseni pois puhelimestani. Ne ovat täydellisiä. Lisäksi luonnossa viettämisessä on omat etunsa. Pyrin rajoittamaan puhelimen käyttöä ja keskittymään enemmän toimintoihin, joista pidän. Oppitunti 12. Historia ja etiikka. Hei Anna, oletko koskaan tutkinut vanhan etelän sosiaalisia ja poliittisia johtajia? Hei John, kyllä. Se on kiehtova, mutta monimutkainen aihe, erityisesti mitä tulee heidän orjatyövoimansa käyttöön. Täysin. Monet noista johtajista rakensivat vaurautensa ja valtaansa orjuutettujen ihmisten selkään. On järkyttävää ajatella, kuinka syvälle tämä järjestelmä oli juurtunut yhteiskuntaan. Enikö? Se ei muokannut vain taloutta, vaan myös aikakauden sosiaalisia rakenteita. Ja moraaliset vaikutukset olivat valtavat. Se herättää kysymyksiä oikeudenmukaisuudesta ja ihmisoikeuksista. Täsmälleen. Monet johtajat perustelivat sitä väittämällä, että se on välttämätöntä heidän maataloustaloudelleen. Mutta tämä päättely ei puole kärsimystä ja hyväksikäyttöä. On tärkeää muistaa nämä historiat, jotta voimme oppia niistä. Olen samaa mieltä. Menneisyyden ymmärtäminen voi auttaa meitä käsittelemään meneillään olevia eriarvoisuutta koskevia kysymyksiä tänään. Se on muistutus ihmisoikeuksien ja sosiaalisen oikeudenmukaisuuden puolustamisen tärkeydestä. Oppitunti 13. Varausten tekeminen. Huomenta, Anna.
Olisi hienoa, jos saisimme liput ensi viikon konserttiin. Hei John, voitko vahvistaa paikat? Haluan varmistaa, että olemme yhdessä. Varmaa. Tarkistan nyt istumataulukon. Mielestäni hyviä paikkoja on tarjolla. Täydellinen. Toivottavasti saamme paikkoja lähelle lavaa. Se on paljon hauskempaa näin. Olen samaa mieltä. Energia on aina parempi, kun olet lähempänä. Odota hetki, kun varaan ne sinulle. Ei hätää. En malta odottaa, että pääsen näkemään bändin livenä. Oletko nähnyt niitä ennen? Kyllä, näin ne pari vuotta sitten. He tekivät uskomattoman esityksen. Se saa minut vieläkin enemmän innostumaan. Muistatko joitain tiettyjä kappaleita, joita he soittivat? Ehdottomasti. Heidän hittinsä todella sai kaikki tanssimaan. Toivottavasti he pelaavat sitä uudelleen. Oppitunti 14. Unelmamatkat. Hei Anna, oletko miettinyt lomasuunnitelmiamme? Hei John, kyllä. Voit yrittää vuokrata rantahuvilan tai varata viihtyisän Boutique-hotellin lähistöltä. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan ajatusta herätä merinäkymiin. Minä myös. Rantahuvila olisi niin rentouttava. Voisimme nauttia aamuista aivan meren rannalla. Täsmälleen. Kuvittele sijamaillen kahvia terassilla aaltojen ääniä kuunnellen. Se olisi täydellinen aloitus päivälle. Lisäksi voisimme grillata illalla. Kyllä. Ja Boutique-hotelli voi tarjota ainutlaatuisia paikallisia kokemuksia, kuten ruoanlaittokursseja tai opastettuja kierroksia. Se on totta. On mukavaa uppoutua paikalliseen kulttuuriin. Mitä pidät parempana? Luulen, että kallistun kohti huvilaa yksityisen rannan tunteen vuoksi, mutta hotelli kuulostaa myös kiinnostavalta. Molemmilla vaihtoehdoilla on etunsa. Huvila sopii erinomaisesti rentoutumiseen, kun taas hotelli tarjoaa mukavuutta. Totta. Voisimme jopa jakaa oleskelumme näiden kahden kesken. Muutama päivä huvilassa ja sitten muutama hotellissa. Se on fiksu idea. Se antaisi meille molempien maailmojen parhaat puolet. Lisäksi se pitää matkan jännittävänä. Täsmälleen. Alan tutkia joitakin vaihtoehtoja nähdäkseni, mitä on saatavilla. Oppitunti 15. Aamurutiinit. Huomenta Anna. Olen miettinyt, kuinka tärkeä hyvä aamurutiini on. Hei John, se on fiksua. Upea aamu voi todella aloittaa päiväsi. Joo. Olen huomannut, että kun herään aikaisin ja suunnittelen päiväni, tunnen oloni tuottavammaksi. Täysin. Se luo positiivisen sävyn loppupäivälle. Lisäksi se välttää ruuhkaiset tilat aamuruuhkassa. Kyllä, tykkään käydä kävelyllä, kun ulkona on vielä hiljaista. Se on niin rauhallista. Se kuulostaa ihanalta. Tykkään yleensä meditoida muutaman minuutin ajan tyhjentääkseni mieleni. Meditaatio on hieno harjoitus. Minun pitäisi kokeilla sitä. Mihin aikaan yleensä herää? Tavoittelen noin kello 6:30. Se antaa minulle tarpeeksi aikaa valmistautua ilman kiirettä. Se on hyvä idea.
Voisin asettaa herätyksen hieman aikaisemmin, jotta voisin ottaa hiljaisen ajan. Ehdottomasti. Se on loistava tapa aloittaa päivä tarkoituksella. Mitä muuta haluat lisätä rutiiniin? Otan mielelläni mukaan kevyttä venytystä tai joogaa. Se auttaisi herättämään kehoni. Oppitunti 16. Ostosloidet. Hei Anna, löysitkö eilen ostoksilla jotain, mistä pidit? Hei John, kyllä. Löysin upeat farkut ja tyylikkään takin. Oli kyllä onnistunut reissu. Se on mahtavaa. Oliko farkut myynnissä? He olivat. Rakastan löytää hyviä tarjouksia. Se tekee ostoksista entistä paremman. Olen täysin samaa mieltä. Minkä tyylin valitsit farkkuihin? Valitsin klassisen suoran jalan. Ne ovat monipuolisia ja ne voidaan pukea ylös tai alas. Älykäs valinta. Suoralahkeiset farkut voidaan yhdistää melkein mihin tahansa. Entä takki? Se on kevyt farkkutakki. Täydellinen kerrospukeutumiseen tällä säällä. Kuulostaa upealta lisäykseltä vaatekaappiisi. Ostitko jotain muuta? Vain pari asustetta, kuten suloinen huivi ja muutama korvakoru. Ne todella täydentävät asuja. Mukavaa. Lisävarusteella voi olla suuri merkitys. Minunkin pitää päivittää vaatekaappini. Sinun pitäisi. On aina hauskaa päivittää tyyliäsi. Onko sinulla jotain erityistä mielessä? Etsin uusia tennareita ja mukavia paitoja rennon retkeilyin. Oppitunti 17. Tiesäännöt. Huomenta Anna. Olen viime aikoina pohtinut liikenneturvallisuutta. Pitäisikö kaikkien noudattaa liikennesääntöjä? Hei John, ehdottomasti. Se on elintärkeää kaikkien turvallisuuden kannalta, varsinkin kun ympärillä on niin paljon ajoneuvoja ja polkupyöriä. Mielestäni pyöräilijöiden tulisi väistää jalankulkijoille suojatiellä. On järkevää pitää kaikki turvassa. Ehdottomasti. Jalankulkijoilla on etuoikeus, mutta myös pyöräilijöiden on oltava varovaisia. Täsmälleen. Kyse on toistensa kunnioittamisesta tien päällä. Mitä mieltä olet pyöräteistä? Ne ovat hieno idea. Pyörätiet voivat estää onnettomuuksia ja kannustaa enemmän ihmisiä ajamaan. Olen samaa mieltä. Se tekee pyöräilystä turvallisempaa ja houkuttelevampaa. Oletko koskaan ajanut pyörälläsi kaupungissa? Kyllä, minulla on. Se voi olla hieman pelottavaa, mutta pyörätiet auttavat paljon. Se on hauska tapa tutkia. Se kuulostaa jännittävältä. Minun pitäisi kokeilla sitä. Onko sinulla vinkkejä aloittelijoille? Aloita hiljaisemmilla kaduilla ja ole aina tietoinen ympäristöstäsi. Turvallisuus ennen kaikkea. Hieno neuvo. Pidän sen mielessäni, kun alan pyöräilemään enemmän. Oppitunti 18. Urheilu Kanadassa. Hei Anna, oletko kuullut eri urheiluliigoista Kanadassa? Hei John, kyllä. Kanadalla on rikas urheilukulttuuri, erityisesti jääkiekko- ja lacrosse-liigat. Täysin. On arvioitu, että ammattilaisurheilu ja liigat kaikkialla maassa vaikuttavat merkittävästi talouteen. Se on kiehtovaa.
Varsinkin jääkiekko näyttää olevan kansallinen intohimo. Miksi luulet niin? Luulen, että se on syvästi juurtunut Kanadan historiaan ja ilmastoon. Kylmä sää tekee siitä täydellisen jääurheiluun. Totta. Lacrosse on myös ainutlaatuinen Kanadassa. Sitä pidetään kansallisena kesälajinamme. Täsmälleen. Pidän siitä, että molemmilla urheilulajilla on niin vahva seuraajayhteisö. Seuraatko yhtään joukkuetta? Kyllä minä. Olen suuri Toronto Maple Leafsin fani. Heidän pelinsä on aina jännittävää katsottavaa. Se on hienoa. Kannatan Calgary Flamesia. Näiden joukkueiden välinen kilpailu luo jännittäviä otteluita. Varmasti. On aina hauskaa katsella pelejä ystävien kanssa, varsinkin pudotuspelien aikana. Entä lacrosse? Olen nähnyt muutaman pelin. Mukana oleva nopeus ja taito vaikuttavat. Oletko koskaan pelannut? Kokeilin sitä lukiossa. Se on nopeatempoinen peli, mutta nautin siitä. Entä sinä? Olen pelannut virkistystarkoituksessa. Se on loistava tapa pysyä aktiivisena ja pitää hauskaa ystävien kanssa. Oppitunti 19. Sosiaalinen media ja hyvinvointi. Huomenta, Anna. Olen miettinyt, kuinka sosiaalinen media vaikuttaa hyvinvointiimme. Hei John, tämä on tärkeä aihe. Se voi olla sekä positiivista että negatiivista riippuen siitä, kuinka käytämme sitä. Täsmälleen. Inspiroivien tilien seuraaminen voi motivoida meitä, mutta meidän on myös lopetettava sellaisten tilien seuraaminen, jotka saavat meidät tuntemaan itsemme huonoksi. Täysin. On erittäin tärkeää, että kuroimme syötteitämme positiivisuuden ja itseluottamuksen edistämiseksi. Olen huomannut, että jos näen liian monta täydellistä kuvaa, se voi johtaa vertailuun ja tyytymättömyyteen. Se on niin totta. On helppo unohtaa, että sosiaalinen media näyttää usein vain ihmisten elämän kohokohdat. Yritän keskittyä tileihin, jotka jakavat todellisia kokemuksia ja rohkaisevat aitoutta. Se on hieno lähestymistapa. Yhteistyö tukevien yhteisöjen kanssa voi saada aikaan valtavan eron. Varmasti. Oletko löytänyt tilejä, joista todella pidät? Kyllä. Seuraan muutamia mielenterveyden puolestapuhujia. Heidän viestinsä ovat kohottavia ja muistuttavat minua pitämään huolta itsestäni. Se kuulostaa upealta. Etsin vastaavia tilejä. Kyse on siitä, että ympäröimme itsemme positiivisuudella. Oppitunti 20. Kouluelämä. Hei Anna, muistatko uuden opettajamme? Hänen nimensä on Herra Parker. Hei John, kyllä. Olen kuullut, että hänellä on monia mielenkiintoisia opetusmenetelmiä. Mitä mieltä olet hänestä? Minusta hän on mahtava. Hän tekee oppimisesta hauskaa ja on todella tekemisissä oppilaiden kanssa. Se on mahtavaa. Rakastan opettajia, jotka voivat olla yhteydessä luokkiinsa. Mitä ainetta hän opettaa? Hän opettaa historiaa. Hänen tarinansa menneisyydestä saavat oppitunnit eloon. Se kuulostaa kiehtovalta. Nautin aina historiasta, kun se esitettiin jännittävällä tavalla. Täsmälleen. Ja hän rohkaisee meitä esittämään kysymyksiä, mikä tekee luokasta interaktiivisemman. Se on tärkeää. Se auttaa meitä ymmärtämään materiaalia paremmin. Muuten,
Tiedätkö mihin aikaan meidän tunnit alkavat? Kyllä, koulun kello soi kello 8:45. Meidän pitäisi yrittää olla ajoissa. Ehdottomasti. En halua missata yhtään herra Parkerin oppituntia. Luuletko, että hän antaa meille projekteja? Todennäköisesti. Hän mainitsi haluavansa meidän työskentelevän ryhmäprojekteissa kannustaaksemme ryhmätyöhön. Odotan sitä innolla. Työskentely luokkatovereiden kanssa voi tehdä oppimisesta vieläkin nautinnollisempaa. Varmasti. Istutaan yhdessä, jotta voimme tehdä yhteistyötä helposti. Oppitunti 20. Kiitospäivän perinteet. Huomenta, Anna. Kiitospäivän lähestyessä olen miettinyt perinteitämme. Hei John, minä myös. Kiitospäivä on niin erityistä aikaa. Mitä teet yleensä? Perheelläni on suuri illallinen, jossa on paljon ruokaa. Valmistamme kurpitsapiirakan suuresta oranssista vihanneksesta, joka kasvaa maassa. Se kuulostaa herkulliselta. Kurpitsapiirakka on klassikko. Autatko ruoanlaitossa? Joskus. Nautin siitä, että saan auttaa äitien aterioiden valmistuksessa. Se on hauska tapa yhdistää. Rakastan sitä. Perheeni valmistaa myös kalkkunaa ja täytettä, ja käytämme aina karpalokastiketta. Nam. Karpalokastike lisää mukavaa kierteyttä. Onko sinulla erikoisruokia? Kyllä. Isoäitini valmistaa kuuluisaa bataattivuokaansa. Se on aina hitti. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Haluaisin kokeilla sitä. Mistä muusta nautit kiitospäivän aikana? Rakastan viettää aikaa perheen kanssa ja jakaa asioita, joista olemme kiitollisia. Se on sydäntä lämmittävää. Täysin. On hienoa aikaa pohtia vuotta ja arvostaa läheisiämme. Oppitunti 22. Piknikin suunnittelu. Hei Anna, oletko alkanut suunnitella piknikämme tänä viikonloppuna? Hei John, kyllä. Mietin, mitä meidän pitäisi tuoda. Onko sinulla ideoita? Minusta voileivät olisi hyvä valinta. Ne on helppo pakata ja herkullisia. Hyvä soitto. Otan mukaan myös tuoreita hedelmiä. Se virkistää lämpimänä päivänä. Täysin. Ehkä voimme valmistaa myös välipaloja, kuten sipsejä tai granolapatukoita. Hieno idea. Meidän pitäisi myös pakata juomia. Entä limonadi? Kyllä. Limonadista tulee täydellinen. Jos se lämpenee liian kuumaksi, meillä on jotain viileää nautittavaa. Täsmälleen. Otan mukaan jäähdyttimen, jotta kaikki pysyy viileässä. Luuletko, että tarvitsemme peiton? Ehdottomasti. Piknikpeitto tekee siitä mukavamman. Tuon yhden kotoa. Täydellinen. Odotan todella innolla tätä piknikkiä. Se on mukava tauko rutiineistamme. Sama täällä. Se on loistava tapa rentoutua ja nauttia ulkoilusta. Tehdään tarkistuslista varmistaaksemme, ettemme unohda mitään.